Sehän on tiedossa, että ihminen ei viihdy hirveän hyvin yksinään. Mä oon oppinut ajattelemaan silleen, että pullojenkaan ei ole hirveän hyvä olla yksin. Pullothan on ensisijaisesti olemassa nesteen säilyttämistä ja siirtämistä varten. Ja niin on ihminenkin sielun säilyttämistä ja siirtämistä varten. Jokainen pullohan on ainutlaatuinen yksilö. Ja minä tykkään erityisesti siitä, miten valo käyttäytyy erilaisissa pulloissa. Ja jokaisella pullolla on semmoinen oma yksilöllinen tuoksu. Minä olen kiinnostunut niiden pullojen tarinasta. Missä ne on liikkunut ja kuka niistä on juonut ja missä tilanteessa. Netistä en viitti kyllä pulloja etsiä, se on ihan liian helppoa. Menen elävään elämään, missä on tarinoitakin. Ja sieltä kannattaa etsiä, missä on ihmisiä ja sieltä, missä ei ole muita keräilijöitä. Ei sillä iällä ole niin paljon merkitystä, että pullo voi olla hyvinkin uusi. Niitä luonteenpiirteitä on monenlaisia, mutta semmoiset yhteiset ja välttämättömät on pitkäjänteisyys ja sitkeys. Monihan lopettaa muutaman pullon jälkeen keräämisen, mutta meitä, jotka kerää sit pitempiaikaisesti, niin on hyvin vähän. Pakko kyllä myöntää, että mä oon kyllä ihan Lestin fani. Tässä samassa paikassa on juhlittu jo 40 vuotta ja tässä on lukuisia kerrostumia. Tällaista laitetaan jokaiselle. Tän minä löysin tuolta Pisasta. Joka kerran kun löydän pullon, niin sieltä löytöpaikalta otan valokuvan ja sitten kirjaan ylös materiaali ja tuotantopaikan ja ajan ja tietenkin suunnittelijan. Moni ei edes ajattele, että pullotkin on taideteoksia, joilla suunnittelija. Hyvää syntymäpäivää! Hyvää syntymäpäivää! Kyllä kaikki suhtautuu ihan kivasti. Jotkut tietysti nauraa, mutta siinä voi olla mukaan vähän semmoista tervettä kateuttakin. Hei, jos minulla ei olisi tätä harrastusta, niin todennäköisesti olisin kaduilla notkumassa pullo kourassa. Kyllähän minä mietin, että voiko kokoelma olla koskaan täydellinen tai valmis. Samalla tavalla niin kuin, että voiko maailma tai ihminen olla koskaan valmis. Jos kokoelmasta puhutaan, niin ei voi. Aina sitä täydellisyyttä kohti pyrkii. Vaikka sitä ei edes koskaan pysty saavuttaa. Siinä on se juttu. Ihan eri, eikö se ole?